Hei, kuten luvattu, repovesi, yhden yön reissu, tentsailtestaus. Me ollaan nyt jo eksytty. Ruoka on vähissä. Kaikki on kamalaa. No niin, päivän luontohavainto. Anteeksi, mitä? Ja kommunikoi. Tuki, kakaa! Käärme. Missä? Tuossa. Ai, kato! Keltaan pää. Hyi, näytä mikä ääni kuuluu, että... Se on tullut lämmittelemään. Nyt pitää katsella, mikä se on. Hyi! Ai, ai. Mr. Snake. Mut mikä käärme? Ihan kuuntele, että mikä... Se on ihan perusantsukäärme. Onks sille jo? Ne on vienyt meidän lossikannen, eli nyt täytyy vetää lossi tänne ja sitten mennä lossi yli. Kauhean työläs. Tää on kauhean raskasta maailmaa. Mietään lähteä kotiin. Mä olisin pari metriä tullut. Mies on hyvä. Enemmän vedä. On vähän talven jäljet tiukoin. Joku siellä mättää. Jaa, pitäisikö minkin tehdä jotain välillä ehkä? Jeesus soikoo, että on lämmin. Tuolla paistaa aurinko. Siellä on kamalaa. Tää on paljon parempi vaihtoehto. Täällä on vähän varjosampaa. Nyt ei nimittäin tuule yhtään ja on parikymmentä astetta lämmin. Se tuntuu noiden pienten talviviileyksien jälkeen aika lämpsältä. Missä mi on? Joo, on eksyny. Joku ollaan nälkää. Eikä kuolla kyllä siihen. Tai siihen. Tilanneraportti. Me ollaan nyt oltu eksyneen viikko ja kaksi päivää. Ei ruokaa, on nälkä. Ja sivilisaatiosta ei ole tietoakaan. Me joudutaan turvautumaan kannibalismiin pikkuhiljaa. Hei, kartta. Everything is okay. Täällä ei ole väkeä juuri laisinkaan. Minä olen nähnyt nyt 4 ihmistä. Niin ei niitä autojakaan ollut, olisit 3 vai 4. Niin. Tämä on tämä arkipäivä ihan hyvä. Niin tämä sattui nyt arkipäivällä. Niin tämä... Arkipäivällä niin saa olla ihan rauhasia. Ei mitään kiireitä. Me pidetään tässä paikkeen sellainen makkaranpaistelumeininki. Joi! Juman suikelle, kävi soittaa suuta, että mulla on tulitikut. En käynyt, kun mie niinku ihmeissäni oli, kun siellä on aina parjannut tulitikkui. En mie parjannut tulitikkui. Mites se on parjannut? Minä en ole parjannut tulitikkuja, minä olen parjannut sytkäreitä. Koska niistä ei ikinä tiedä, toimiiko ne, onko kaasuun jäljellä. Ja sit sytytys. Niin, tulitikuista siellä näet, että onko ne märkiä. Okei. Ja niin edespäin. Ja tulukset on tietysti aina tuo repu. Repun pohjalla kaiken varalle. Eli. Mie en oo parinut tulitikkuja, tulitikut on hyvä. Sytytyspaloja en suostu käyttämään, koska ne pitää jättää aina sellaisille, jotka ei saa nuotio ilman mitään muuta apua käyntiin. Ja jos jollain on vaikka hätä. Eli ensin pitää tehdä itse kaikki vaikeimman kautta. Jättää sit muut. Muut, jotka ei osaa, niin tekee sen sit niinku sen helpoimman kautta. Teikä. Mitä jos minä jätän sinut tänne? Täällä. Karhujen kanssa. Yes.
Mitä? Kahvissa jotain valittamista. Otettiin mukaan kahvia, mikä oli ruutikuivaa. Once again. Taas kerran. Me kuollaan tänne. Kahviraportti. Minulle kasvoi juuri rintakarvat. Ja kivekseni laskeutuivat. Aha. Oliko niin miehekästä kahvia? Oo. Ei, tää on oikeastaan aika vetistä. Vetistä? Se on mennyt huonoksi, kuivaksi ne purut siellä kaapissa. Voi meitä! Tää on rankkaa tää eränkäynti. Tää on tosi rankkaa. Tilanne raporttiin. Mehukkaat, maukkaat, kahvit juotu. Nyt me lähdetään etsiä jonkun sortin paikka tentsilelle. No tähän tää siihen, että viimeistään 9:30, että meillä on jonkun näköinen majoitus pystyssä. Go team! Hei, mihin me ollaan menossa? Me ollaan eksytty, soittakaa apua. Tää pitäisi saada 10 minuutissa kasaan. Me olet käyttänyt about puoli tuntia, että me saan sen tähän vaiheeseen. No nyt tää on tässä vaiheessa. Niin, nyt se on tässä vaiheessa. Nyt me tarvitaan tota... Päällikangas, sadetakki, sadekangas siihen, niin... Okei, tää on kyllä sadan, mutta kyllä eristääks se vähän lämpöä. Niin, ettei tuule nyt ihan, ettei nyt... Eihän tää nyt sada, vaan... Se vaan nyt vähän pitää olematon tuulta, ei täällä tuulekaan. Mutta on se, niin, pitää se vähän... se nyt vähän sit... Pitää se eristää se vähän sit lämpöä, pitää pierut siellä sisällä ja... Se on UFO. Kyllähän tässä niinku remmiä riittää. Näkee tuollakin ton nivaskan, niin... Aika pitkät välimatkat saa taitettua kyllä. Tällä hetkellä siellä nyt on molemmat ilmapatiat. Ja... Ruumissakin siinä odottamassa täytettä. Ne saa vähän aikaa tuossa rauhassa. Vähän ottaa muotoa. Kun ne on ollut pussistaan jonkun aikaa, niin ne saa vähän pöyhistyä siinä keskenään. Nyt mie, jos mie oikein sivistyneesti vielä keräisin noin ja niputtaisin, niin hyvä tulis. Noniin. Nyt se olisi niin kuin hänes kivasti. Myöskin tässä on nyt kivaa se, että kun tää on tässä, niin meillä on jossain tuolla nuotiopaikka. Asia. Ruvetaan kukkailemaan iltapalaa. Nyt on taas kerran seuraava etappi se. Tulta. Tulta. Pidetään suurpedot voitolla. Hyttysiä perkele! Meillä on erittäin mielenkiintoinen asetelma. Meillä on nuotio ja meillä on trangia. Nuotio hyttysten karkotuksen ja lämpöä varten. Ihan vaan sen takia, kun ei viittinyt ottaa ylimääräisiä kilkekattiloita, niin... Ja mie piti karstottaa tätä trangia laittamalla sitä tonne. Joten nyt mennään silleen, että käytetään trangiaan ja tuli ei noeta sitä ja tuli on vaan tossa tunnelman tuojaan ja hyttysten syöjään. Minä olin vähän fiksu ja mie sanon, ettei täällä ole hyttysiä. Ei tarvi hyttysmyrskyä. Vittu. Ja saatan myöntää, että minä olin ehkä vähän väärässä. Kykkanasta. Holy Jesus! What is that? What the fuck is that? Tota... No laitetaan risottoa, niin menee ihan hyvin. Se on kanaa. Se menee. Laittee. Meillähän etsimään herkkupaloja metiköstä. Moni miettii, että
Minkälaista herkuherkua nyt on mahdollista edes löytää? Tähän vuoden aikaa metsän uumenista. Se selviää kohta. Se on tää alue just. Tää alue on nyt hyvä. Optimialue sille herkulle. Mitä mie etin. Näettekö tämä? Hissukseen. Ihan nyt hissukseen. Lähestytään. Tää on nyt tiukka tilanne. Märkää ja kylmää. No niin. Karhun poikanenhan se siellä. Me joudun puolustautumaan. Moni on sitä mieltä, että karhu, älä nyt kehtaa. Mikä ei jää vaivaa. Vihän on. Kyllä minä olisin halunnut sandelsin, pitkän sandelsin, mutta sitä ei ollut. Sitä ei ollut, kun lähdettiin. Joten minä nappasin karhun. Sekin menettelee näin raakamaisissa olosuhteissa. Hyvä. Nyt minä voin palata takaisin lämpimien kattiloiden ääreen. Ruoka-arvostelu. Ruoka oli hyvä. Kiitos, Nam. Erittäin rankkaa tää selviytyminen, mutta kyllä meni kuten. Kyllä tää tästä. Ruuat syöty. Astiat tiskattu, tavarat laitettu. Takaisin kapsäkkeihin. Voidaan palata takaisin meidän tentsilleen vähän opettelemaan sielunukkumista. Siitä voi tulla mielenkiintoista. Palataan huomeen astioille myö. Kerrotaan, oliko tentsille aivan saatanan kallis vikatikki vai oliko se ihan ok. The next morning. Se oli kaikin puolin raikas ja hyvin nukuttu yö. Älä nauraa. Kun hiivittiin nuotiopaikalta tentsilelle, niin virheet alkoivat tulla esille. Mie olin suuressa viisaudessani, vaikka mie kuinka olin kattonut tän olevinaan hyvin, niin enköhän mie ollut jättänyt tätä. Tätä ei ollut niinkään hyvin. Tämän remmin tässä, tän takaremmin, olisi pitänyt olla sojottaa enemmän tänne taaksepäin. Nyt se on liian edessä. Se jättää tämän täysin notkolle. Toinen puoli oli täysin ok. Ja sit kun tää on näin notkollaa, kun vertaa näitä puolia. Tää on ihan miten sattuu. Kun ne toisella puolella pystyy kuulemma nukkumaan sit ihan täysin hyvin silleen kylelläänkin. Eihän mie pystynyt. Mitäs muuta positiivista? Niin joo, herätyskello. Eilen katseltiin vähän tos noin. Tässä muutaman metrin päässä, kun on tuohon puuhun hakattu vähän reikää. Interdusting. Oh, ne reijät mitä eilen katseltiin, niin siis näin, no sehän oli totta toki. Mr. Palo kärki ja Mr. Palo kärki päätti, että kello on 4:30. Mie voisin vaikka hakata aivan piponaa tätä. Se oli ihan positiivinen yllätys. Nyt me puretaan tää epäonnistuminen ja lähdetään kävelemään ja tekee puuroa jossain päin maailmaa. Niin sit mennään kotiin nukkumaan. Mene kotiin pelaa Xboxia juomaan olutta. Nyt on tentsilet ja reput pakattu ja vaikka mitä. Kello on varmaan 7:30. Ai se oli 8 jo. No niin joo. Eli kellohan on tällä hetkellä varmaan sit lähemmäs 9. Myö ei jäätynyt tohon ensimmäiselle tai meitä lähemmälle
nuotiopaikalla me otetaan tällainen pieni aamureippailu ja mennään seuraavalle notskipaikalle ja tehdään siellä vähän aamupurtavaa ja aamukahvia, mikä on vähän kuivaa. Kuivasta purusta tehtyä, mutta minkäs teet? Elämä on. Laitoin, missä ne loki. Otetaan nyt tuluksilla, ettei se pääse sanomaan. Tilanneraportti. Nuotio on sytytetty ilman tulitikkuja. Keitellään vähän kahvivettä ja vähän puuroa sen kaveriksi. Aletaankin siirtymään ruokailun jälkeen takaisinpäin. Ja kaikkien iloksi satuin huomaamaan, että lossi on taas toiselle puolelle. Se on päällä puolella. Pääsee tekemään töitä kaksin verran. Nyt jos olisi vene, niin ei se olisi kuin tuosta suoraan ylittäjä ja oltaisi jo perille. Nyt joutuu kiertämään vähän isomman lenkin tuolta. Odottakaamme vesien kiehumista ja suut huolaavina tuota ihanaa kahvia, joka on ehkä vähän kuivaa. Nyt on syöty. Syöty, välineet tiskailtu ja kuivateltu. Kamojen pakkailu ja vetämää lossi molempiin suuntiin. Ihan siisti. Tosi siisti. Kiinnostaa ihan sikana näitten yöunien jälkeen. Täällä on kiermeksi juman kautta. Rantakiermeksi näyttäisi olevan. Enempi vähempi. No kuhan ei oo kyykiermeksi. 3 kiermestä nähty. Mutta kun se meni sinne piiloon. On tietysti, näkyykö kameralla. Me ei rupee sit kius. Siellä on jo tosi pieni. Tosi pieni, kuuluvaa kahina. 4 kiermestä. Lossi jäi taakse. Joko, siinä on nyt vähän sellainen fiilis, että siinä on uudenkarheen vaijeri ja olisiko se vaijeri pidempi, kun toi tuntuu, että toi liikkuu vähän erittäin nihkeästi toi lossi. Minkäs teet? Vedät enemmän. Vedät enemmän ja hitaammin. Tai luulet vetäväs, mutta sitten ei ole. Niin, luulet vetäväs, mutta sitten sanotaankin, että ei se ole sisältä. Yes. Päiväkaljat ja videoeditointi. Syö kaljaa kotona. Ei vielä. Lompakko määrittää kaljatilavuuden jääkaapissa. Osa se pois. Se muuten meni videoon. Kaikki näkee, minkälaisen prinsessan kaljan liike. Loppuyhteenveto. Käärmeitä paljon, tentsa oli ihan ok, jos sit osaas käyttää. Ruoka oli hyvää, seurakin oli ihan jees. Yllätyskarhu lumihangessa, sekin oli jees. Ja sitten, niin, ja onneksi ei ollut hyttysiä yhtään. Niin kuin minä sanoinkin aikaisemmin. Tosi paljon. Ensimmäistäkään nähty. Ihan kuhista. Jos sinä olet nähnyt hyttysiä, niin se on ollut sinun mielessäsi. Minä en hyväksy, että sinä olet hyttysiä nähnyt, koska se todistaa sen, että minä olisin väärässä. Ja minä en voi ikinä olla väärässä, joten seuraava kertaa.